Joo, elikkäs siis heinäkuun STP Top 10 ja kymppisijalla. Sinä olet vähän humalassa. En ole. Se saa olen. Tässä kortissa on huumausaine annos. Kiitos. Kiva kortti. Siis kun mä sanon, että nämä leivät meinas viedä mun hengen, niin se ei tarkoita niinku sitä, että mulla on tossa noin tuplakasa Meatfrostia päällä, vaan... Anssi. Anssi. 9. sijalla. Taulu päälle. Onnea uuteen eduskuntaan. 8. sijalla. Miksi mies vaat olla minun oppaani? Miksi mies vaat olla minun oppaani? Suomen linna on Helsingin edessä. Venäjä. Mielenkiintoista. Mielenkiintoista. Mutta... Seitsemännellä sijalla. Käyttääkö saatana musiikkia suunnitelmissaan? Näin on. Käyttääkö saatana huumeita? Kenenkään ei tarvitse uskoa dokumentoitua tietoa. Sinun on itse päätettävä, tulisiko sinun käyttää tietokonetta alitajuntaisesti. Saatana jumalauta, nyt kuulkaapa tämä. Jeesus sanoi itsetuhon vallassa kaikenlaisia asioita. Esimerkiksi, jos haluat jättää elämäsi, onnittelen sinua tästä ratkaisusta. Uskokaa pois. Yleisö hurrasi aivan villinä. 6. sijalla. Suuslinna on 4 saatanalle rakennettu lintutalo. Voisitko perkele laittaa jotain aikajanaa vaikka tuohon? 1700-luvun puolivälissä Helsingistä tuli Venäjä. Muut. Vaikea kuvitella, että tämä oli kaupunki. Kaupunki. Täällä on paljon paskoja rakennuksia. Minun tekee mieli. Nyt minä juon sinun aivonestä. Kuulostaa pontevalta. 5. sijalla. Nainen saattaa jopa itse ehdottaa korvaraiskaamista. Kannattaa kokeilla erilaisia korvaraiskaamisen tapoja. Monet naiset kokevat erityistä tyydytystä, kun heidän perunamuusia hyväillään. Ja mikä on se myyttinen klitoris? No täti kertoo. Sillä naisen klitoris on naisen klitoris. Mitä sinä tarvitset? Pillu, pimppi, pimpsa, pimpero, vittu, rako, mitä näitä nyt on? 4. sijalla. Hautajaiskahvia tässä juodaan. Kahvia tässä juodaan. Kahvia! Missä on nimessä? Höpöpöpöpöpö. Kaakeleita kaupalle. Kaakeleita. Aska. Tämä menisi mieluusti aska. Tämä menisi mieluusti aska. Valetta sä oot koko täysi kuu. Ai huomenta. Ai huomenta. Parikolle. Taneli. Tani. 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 Suus. 3. sijalla. Terve. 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 Minä olen Anssi Nieminen. Terve. Minä olen Anssi Nieminen. Ai niin. Suolakin on melkein lopussa. Minä tarvitsen myös suolaa. Minä olen Anssi Nieminen. To
toisella sijalla. Toiletissa. SMC läpä tulee ja tappaa. Doggy Daggers edelleen kuollu. Ja heinäkuun top 10 STP-listan ekalla sijalla. Nyt kuullaan sokeria. Se olipa kerran kuningas, jolla oli tosi pyykkyrpä. Koska se uusi parempi kuningas tulee? Keskiviikkona! Vanhaa homehtunutta! Elinaa! Sitten, eräänä päivänä. Älä pelkää, Maria. Olen Ake Kalliala. Olemme perillä. Niin? Saisinko huoneen? Ei.